ja koekovo. Se pois piikoja se ovo. Se pois maastikki piika tälle se. Kannonkosken kantelee viritys. Siellä oli semmoinen kuulu kansanpelimän, niin sanottiin Elias Leppäristä, sanottiin Raatali Ellaksi, joka ei muuta tehnyt kuin soitti. Se oli semmoisena hoiti uittotöitä. Nimittäin siinä oli Ojuan Puro, joka laskee Pitkästä järvestä, niin se on siinä uittoherrana hyvin paljon. Että se oli niin kuin yhtiötöissä ja sitten sillä oli oma torppa, semmoinen missä se nyt asui ja oli kivikon tila, jossa sen oli torppa. Oli muuten semmoinen aika vanhaksi se eli yli 8, niin siellä ehkä 80 hujakoilla oli. Aina oli valmis soittamaan, vaikka milloin meni. Ei koskaan laittanut vastaan, vanhana. Kerran minä muistan, kun se oli häissä soittamassa ja soittikin aika pitkän kappaleen sitten, niin minä sitten sanoin, että no sitäpä tulikin nyt, että siinä tuli jo tanssijalle vähän palaa. No kyllä sitä tuli niin kuin kaivolta kotiin, että se on niin pitkä tahti siinä tuli. Tämä ohjelmisto, mitä hän soitti? No ne oli polskia ja polkkia ja siis sanotaan sellaista tanssimusiikkia, mitä siihen aikaan soitettiin. Siitähän oli kysymys. Muun muassa Varpusen polska, jota ei minun tietääkseni, enkä ole kuullut kenenkään muun soittavan kuin sen Leppäsen minulle opettamana sen.
mutta se oli niitä mestaripelimannia siihen aikaan. Hän oli 64-vuotiaana, kun hän kävi vielä viimeksi Helsingissä soittamassa siis Suomen mestari. Ja muuten on iloinen mies ja sanoikin sitten vielä vanhanakin miehenä että jalat pettää, mutta luonto on nuori. Ja nyt meillä on tässä Pekka Kinnusen kädessä tämä vanha kuva. Koskahan tuo on otettu, vanhoja pelimanneja? Se on 1906 tai 17, ei oikein ole mielessä, mutta kyllä se jompikumpi vuosi se on. Ketähän pelimanneja siinä istuu? Joo, siinä on oikein meidän esi-isä sitten tuo Elias Leppänen, joka on siltä on oikeastaan sitten nämä kansapelit kotosi, että se on semmoinen kova muistamaan ja kova niitä soittelemaan, siinä oltiin se mukana ja se siinä on sitten yksi ja sitten on sen poika Valte Leppänen. Ja sitten on Arvi Lyytinen, se on näitä kirkonkylän lyytisiä, että ne on. Sitten on yksi tässä, tämä Jussi Raatikainen, joka on meidän mukana tuossa on, niin se on Erkki Raatikaisen isä. Sitten siinä on allekirjoittanut ja sitten minun veli Matti on siinä. Matti Kinnunen ja sitten taas tuo Väinö Leppänen, se on sitten rautamies. Silloin nimittäin kun häissäkin yleensä niin täytyy olla se rautamies, joka löi rautaa. Kyllä se, jos se oikein lyövää, niin se on hyvä tahti. Se on, että kyllä se aika virkeätä on silloin se yhteissoitot. Minä muistan tästä Raatikaista, me oltiin 1919 oltiin Karstulassa kutsunnassa. Me otettiin viulut mukaan. Minulla on viuluja tällä Jussilla on viulu. Ja sitten siellä ne kutsunnat alkoi, niin me otettiin viulut siellä, kun oli poikia paljon. Siellä on monta ikäluokkaa silloin, mitkä olivat kutsunnassa. Me ruvettiin soittelemaan siinä, niin Polli istui ja sanoi, että ei nyt pojat passoa, että se sotkoo herraa meininkiä, että pankoa pelit pois. No myöhemmin pistettiin ne lautaan ja vähän aikaa siinä ollaan, että pojat sitten puhuivat, että kyllä tässä vaan nyt tilaa tanssiakin. No Jussille, että mennäänpäs ja otetaan pelit ja rammautetaan. Ei mennä myö menetetään teillä viulut. Niin no jääpäs nää ottamaan minäkään ja kokeilen. Ja minä otin ja menin ja pojat lähti lattialle, niin Juha tuli sieltä kiiltolappina ja se vei viulun pois sinne sitten kutsuntapuolelle. Niin. Kyllä se, mutta sitten ne antoi sen pois, kun mä tuuri läpi ja pyytivät vielä, että niin kuin soittamaankin, että eihän minä sitten ilennä siellä herralle ruveta.
Siellä olisi ollut minun käsityksen mukaan Kannonkoskella, kun nyt vanhempana oikein miettii sitä asiata, niin siellähän oli viulumiehiä hirveän paljon. Mutta kun eihän siihen aikaan, sehän oli siellä syrjäpitäjissä sillä tavalla, että eihän siellä ei se musiikki, no eihän se Lapia Kouraa Ojalle, siitä se raha tulee. Ei siitä musiikki, se on semmoista umpukin hommaa. Kyllä minä pitäisin se Arvi Lyytisen, että se on tekijä. Kyllä sen aikan tekijä siihen. Ja sitten taas se Valte Leppänen, sen Eljaksen poika. Minusta olisi ne, että ne olisi ollut parhaat tekijät silloin aikana. Mitä sitä Lyytisestä taas mainittava? No niin, no se oli kyllä semmoinen iloluontoinen ja sitten vitsit ei koskaan puuttunut. Niitä tuli aina ja samoin sitten kappaleet, niin ne ei puuttunut, että niitä oli. Ja se on muuten hyvä muistamaan sitten ne nimet ja muut, jotka tahtoo nyt jo nykyisin unohtua, että se on. Arvi Lyytinen, joka on syntynyt 1894 Kannonkoskelta, soittaa Pyyrän Matin polska. Mikälainen historia siihen liittyy? Siinä on semmoinen historia, että se pääsi linnasta pois, se on mustilainen, pääsi linnasta pois, kun saisi linnanherroille pelata sen tämän polska. No niin. Äitini veljet, Kinnusen Pekka ja Matti ja näin kanssa minä sain alkuun opetella ja myöskin oli siihen kuulu se niin sanottu vanha Ella, joka Kannonkoskella vaikutti siihen aikaan ja Arvi Lyytinen. Se ei ollut sen kummempi nimeltään se porukka, se oli vaan ne oli ne Aittoniemen veljekset ja Jama ja Arvi ja minä siihen sitten kuulun kanssa. Ja me käytiin kyllä soittelemassa vähän pitkin Keski-Suomea, on sattui semmoisia juhlia olla, soitettiin laulujakin joskus. Että, se oli siellä noin 20 jälkeen. Ne olivat viulupelimanni ja kaikki, ja siihen aikaan käytettiin myöskin pimpparautaa, että se nykyinen triangeli, niin nykyisin sanotaan triangeliksi, niin oli siihen aikaan ihan niin kuin asiaan kuuluu, että se oli aina siinä mukana, koska ei soitettu siihen yhteen millään kaksilivisillä eikä muilla haitareilla siihen, se oli vaan se semmoinen ainoa säästys. Sitten oli vielä minun äitini serkku, vanha suutari, niin hän säästi monta kertaa niin tulitikkurassialla, löi kyynärpäähän ja polveen ja olkapäähänsä ja teki siitä kummallisen rytmin, joka oli oikein mielenkiintoinen, jota ei nykyään näe missään. Että hänkin oli monta kertaa meidän kanssa soittelemassa, että meitä oli noin 4 viulua yhtä aikaa ja vieläpä sitten kantelilla säästettiin, siis säästyssoittimena käytettiin vielä kanteletta myöskin, että se nyt oli siinä mukana ja se sopikin, kun se soitetaan noin niin kuin tikkupelillä, että ei melodiata. Tässä nyt on esimerkiksi yksi polkka, jota ennen laulu Keitalanmäen Matti, semmoinen vanhempi mies, niin se laulu oli semmoinen mukava lauluritteli. Ja jos minä soittaisin nyt sen, se on hakkaan puut ja kannan veet ja sinä vaan laiskana loikoilet. Thank you.
mulla oli tässä semmoinen omatekoinenkin kappale, mutta kun osaisin sen laulaa, niin minä sen voisin laulaakin. Sopiskohan tämä? Keskikesän yössä laulun tämän laulan yksin ollessaan. Kun järvi on tyyni ja aurinko jo laski ja illan rusko peittää tienon. Kun järvi on tyyni ja aurinko jo laski ja illan rusko peittää tienon. Kuulakka ja kirkas keskikesän yö on viipystä kauankin meillä. Vihannointi pellot ei kuulu karjan kellot, ne vaienneet on kujilla ja teillä. Vihannointi pellot ei kuulu karjan kellot, ne vaienneet on kujilla ja teillä. Valkoruusut kukkii akkunani alla ja ruukussa kukkii kalla. Vesilinnut uinuu rannan ruohikossa ja suolla hiipii usvainen halla. Vesilinnut uinuu rannan ruohikossa ja suolla hiipii usvainen halla. Pian taas on syksy ja suvi on pimennyt ja keltalehdet peittävät tienot. Ei surra tätä lainkaan, kun ruskopilvi taivaan on keskikesän kirkassa yössä. Ei surra tätä lainkaan, kun ruskopilvi taivaan on keskikesän kirkassa yössä. Täyden oli ne Aitoniemen veljekset. Aitoniemen veljekset olivat juuri se Pekka Kinnunen ja Matti Kinnunen. Ja Ne oli niin. Niillä oli vaan paikan nimi myöskin. Aittoniemi on sen talon nimi, josta ne olivat. Minun äitini oli kotoisin siitä. Mikä sisän nimi olikaan? Se on Ville Kinnunen. No soittiko hän? No kyllä se soitti virsikanteletta. Ja äiti oli kova laulamaan sitten sellaisia hengellisiä lauluja. Ja muuten sitten se ei oikein kansansoitosta, minäkin kun aloittelin ensin, niin ei se oikein siihen antana sanoa, että se on, soittaja on syntisempi kuin tanssija. Sillä, että tanssija ei tanssi, jos ei soittaja soita.
Minkälaista oli se soittohomma? Missä soititte? Missä jouduitte soittamaan? Oliko se tanssisoittoa vai? Ne oli häät etupäässä, mitä soitettiin. Ja sitten sellaisia nurkkatanssia, missä piettiin riihessä ja jopa semmoisessa tieristeyksillä, missä oli tasasta, niin ei siinä tarvittu sen kummempata tilaa. Se alkoi siinä. Hattukouraa kerättiin vähän pelimannille, että se istui kannun päällä ja soitti. No minkälaiset oli keskisuomalaiset häät? Suurin osa oli semmoisia, mitä minä olen soittanut häitä, niin ne oli semmoiset niin kuin, jos semmoiset työmiehet ja meni naimisiin, niin ne oli semmoisia keruuhäitä. Siis ne keräsi niin kuin rahaa siinä häillä. Ne tanssi semmoista morsiunta tanssitettiin semmoisessa ringissä. Ja sitten soittaja soitti polskaa ja ne pyöri siinä ringissä ja sitten ne meni laajotti morsiamelle tai sulhaselle. Jompikumpi oli sen ringissä mukana. Koko yö ja jopa 1,5 vuorokauttakin hyppiä lattia. Se oli kova ura. Aaro Valkimo, huuliharppu ja Veikko Nora, kitara, esittävät Eino Laasasen polkan. En tiedä, onko yleisö sitten vähän niin kuin lämmennyt siihen kansanmusiikkiin, jota
Te saatte näistä teidän omista lapsistanne semmoisen perheyhtyeen aikaa, josta Niin, no ne on nyt näitä tyttäriä, meillä on sitten tässä 4 ja ne on että ne kanteletta sitten soitteloo kyllä ja kyllä ne on kotona sen alun suonna. Sieltä tulevat sisarukset Aino ja Iida Kinnunen, Aili Lyytinen ja Liisa Niskanen. Heidän ohjelmansa on Syrjälän Heikin maitopolkka. Ja sitten Juho Pasanen Lokakylästä ja Sylvin valssi. Niin, Antti Westerinen, mikä tämä seuraava kappale? No, tämä on Haukionan polokka, koska minä olen saanut sitä samasta talosta tyttärejä tämän polokan kaupantekijäisiä. Missä? Kannonkoskelta. No joo, soitetaan.
Puolesta Kannan kosketa soittaa Antti Westeri. Antti Westerinen, te sanoitte juuri tuossa, että se kansanmusiikki se on niin kuin noususuunnassa. Mistähän tuo mahtaisi johtua? En tiedä, onko yleisö sitten vähän niin kuin lämmennyt siihen kansanmusiikkiin, jota ruvennut ymmärtämään sen asian, että sekin jotakin on, mitä ne tuolla ne kansanpelimannit on saanut aikaa ilman mitään nuottia ja mitään koulutusta. Sillä nehän minun käsittääkseni ne tekee sen siis soiton pakosta. Huvikseen koskee muuta ole.